Eli tota, ihminen lämmittää sen omalla lämmöllään, mutta että se tehtäisiin todellakin niin, että se tota, olisi, jos voidaan sitten tehdä eri väreistä, se on hauskan näköinen. Kristallisoida se, mitä he ovat näiden parin päivän aikana saaneet aikaan tässä Kokeilu Kulttuuri Goes Arctic -tapahtumassa, joka tosiaan liittyy Kokeileva Suomi-hankkeeseen, joka on yksi hallituksen kärkihankkeista ja joka on vuoden aikana kiertänyt 19 paikkakunnalla kaikissa Suomen maakunnissa. Ja tänne Rovaniemelle olemme saaneet ilon päättää tämän kiertueen. Mitään siitä, että uusi työ on yhteisten ongelmien ratkaisua ja kukaan ei tiedä, mitä tuleman pitää, niin me lähdettiin liikkeelle siitä, että ammattikorkeakoulujen pedagogiikkaa ja sitä opintosuunnitelmaa pitää reivata, mutta miten? Kun puhutaan paljon opetussuunnitelmista, niin alkaa vetää sen yli ruksit ja laitetaan siihen tilalle kokeilusuunnitelma. Kautta lähdettiin hakemaan, että mitä osaamista ja matkaajaosaajat mahdollisesti tarvitsevat tulevaisuudessa. Eli yritettiin katsoa se, että mitä se työelämä siellä myös tarvitsee. Nämä opiskelijat, jotka nyt valmistuu, niin he tekivät tämän pelin pohjan tai siitä, että mitä osaamista he näkevät, että siellä tarvitsee. Tehtiin siis alkukokeilu, testi. Siitä lähdetään sitten heti luomaan uutta kokeilua. Valitaan 10 opiskelijaa, joille tällaista pakettia lähdetään luomaan. Kaamoksen palo lähti tämmöisen ongelman pohjalta, että nyt kun ajan opetuksessa, niin ei huomioida tämmöisiä opiskelijoiden omia vahvuuksia ja taipumuksia tarpeeksi, vaan niin annetaankin opiskelijoille tämmöinen tavoite, että mitä niiden pitää oppia joku. Ja tästä sitten piti järjestää kokeilu, niin tähän järjestettiin sitten Pilkkeessä opiskelijoille tämmöinen pieni ryhmä, niin kokeilu tästä, että tämmöisen esimerkkitapauksen kautta, että miten kehittää sitten eläkeläisestä Rovaniemelle matkailutuotteja. Muuttuvan työelämän haasteisiin vastataan vahvistamalla sisäisen yrittäjyyden asennetta, jota edistetään kokeilemalla oppimisella, joka vaatii valmentavaa opettajia. Koska tarvitsemme enemmän vuorovaikutusta kuin aiemmin. Tilaa keskustelulla, fyysistä kohtaamista, pois luokista luentosaleista. Joten konkreettisena kokeiluna Lapin ammattikorkeakoulu syksyllä 2018. Joo. Se kokeilu tapahtui sitten Kaupa ja Arno yksikössä. Meillä on siellä, että mulla on siellä semmoisia kuin 30 opintopisteitä. Kurssipaketti, mitä mä voin hyödyntää tämän. Ja meillä on mahdollisuus tulee valmistaa, että me voi käyttää. Ja tämä on testattu paljon se hiljaa, kun opiskelijan kanssa, niin sanotaan ehdottomasti ja tykkää. Ja meillä on semmoisia, kun se vähän erilainen on se, semmoisia kokeileva kuin opiminen. Ja tämä kokeileva oppiminen tulee, että me rakentaa semmoisen polku, mikä on kuin kokeman polku, mitä opiskelijat kerää tuolla osaamiselle sinne matkalle. Kokeilu Kulttuuri Goes Arctic -tapahtuman kokeilukilpailun 5. joukkue. Meidän ryhmän nimi on Riskillä Jänkälä, mutta me lähdettiin Riskillä Revaalikeskukseen. Joo, eli me lähdettiin sitten kokeilemaan ihan tässä kauppakeskukseen, sitä ei tuli vähän haastattelemaan näitä liikkeiden työntekijöitä, että minkälaista yhteistyötä voitaisiin tehdä
Kalpin ammattikorkeakoulun kanssa. Kiitos meidän loistaville opiskelijoille, jotka heti syöksyen lähtivät toteuttaa tätä meidän kokeilua. Eli käytiin tuolla toisessa päässä tätä kauppakeskustaa sellainen leikki lasten lelukauppa kuin Leppäkerttu. Ja Leppäkertun myyjä oli siellä